Mä uskon, että miehet hirvittävästi tykkääkin siitä. Että varsinkin sitä terskausaa niin kielellä pyörittää. Joo, kyllä se mun mielestä oma henkilökohtainen ajatuksena on, että ei suuseksi. Mä en oikein siitä niin hirveästi tykkää, mutta mä tiedän, että miehet tykkää, niin kyllä mä sitten... Mutta sillä lailla en mä tykkää niin, ottaa, niin sanotusti ottaa suihin, mutta että justiin tämä esileikeissä, niin just kielellä pyörittäminen tai sen peeniksen varren suutelu ja, tai skroottumpussien suutelu ja hipelöinti, niin sehän on aivan taivaallista kuoleman miehistä. Ja kyllä se niin kuin itsekin, niin kyllä se itsekin virittää siihen tunnelmaan. Miten tykkäätte, että mies nuolee teitä? Kyllä. Mun mielestä se on upeeta. Mä en erityisesti tykkää. Eli että musta se sormen kosketus ja käsin kosketus ja niin se on musta paljon parempi juttu. Joo. Et mä en tiedä miten mistä johtuu, mutta en oo sitä vielä kerran selvittää, mutta toivottavasti se on aikaa selvittää.